Hirviesti parmoja pyörii tuo äijä ympäri. Varmaan mukava tulla. Ei vittu. Nyt vielä täältä oikein. Eihän se törmää varmaan niin paljon nopeampaa. Me et oo kuitenkaan ajanut, että meidän pitäis peileihin kahtella hirviesti. Jos tiellä pysyt. Niin. Ei se varmaan minuutilla aja meitä kiinni tälläkään pätkällä. Nyt on kyllä pitkä, että saa nähdä. Terve. Moro. Remmittiin. Joo. Paarmoja tuntuu olevan tässä. On niitä välillä joo. Ja lämmin auto, niin sitä kohti ja ne höytiin. Joo. Täällä ulkopuolella ei niinkään haittaa. Kyllä. No, kunhan ampiaisia tukkaviin paljon tänne auttaa. Joo. Ne olisi vähän ikävämpiä. Kyllä täällä tarkenee ajellakin. Varmasti. Haalari kiinni, niin mikäs. Niin. Näissähän ei tunnetusti ilmastointi paras mahdollinen. Ei, ja sittenkö pitää vielä pitää lämpäriä aika isolle, että pysyy moottori viiliämpänä, niin. Ihan semmonen mukava. Joo. No, valluu se eteenpäin. Nyt se pysähtyy. Otetaan tästä vähän varastustakaan. Ei pysy paikalla. Kolme kilometriä tullaan sitten tulee 90. Joo. Kolme, kaksi, yksi. Joo, joo. Ei kuulu mitään. Ei vieläkään kuulu. Eikö? No nyt alako kuulua. Oikeeta vasenta. Oikee. Oikeeta lähtee tästä. Jatkuu oikee. Sitten vasen. Pikkasen oikee, sitten vasen. Ja oikee. Sitten tuli vasen. Onko tiukempi vähän? Ja vasemmalle kun. Ja oikee. Ja vasemmalle menee tuolla pikkusen. Sitten kääntyy vähän oikein ja kääntyy tiukemmin sitten oikein tuonne metrin. Ketä keskellä tästä. Oikeeta jatkuu ja oikeeta. Ja vasee tuolta. Toivottavasti jää tuo pöly kovimpaan silleen jumalko. Jonkun verran näkyy tossa. Joo. Ootus varmaan päästä lähtee vasemmalle päin. Oho, kovempaa mennä. Nuihin se pitää uskaltaa ajaa täysiä, vaan mitenpä nuihin ajia se. Oikeita menee tänne. Oikeita vaan. Ja oikeita. Vasemmalle lähtee. Kolmisen 100 metriä, niin tulee 90 oikein. Vielä voi mennä. Ennakkomerkki oikein. 90. Tulee tässä tyyppi. Tästä. Aika loiva. No, oli kyllä aika. Nyt tullaan aika pitkästi ennen kuin seuraava merkki tulee. Suoraan menee tuolla vasempaan kääntöön. En tiedä. Pystyy ajamaan. Ja oikeeta. Täällä on yleensä. Ei oo. Ei oo edes tiedä.
Ei ollut turhassa paikassa yleisö. No ei. Tuo voi tulla silmille jos huonosti käy. No ei. Ja oikeeta. Oiva. Ja suora päästä vasen. Vasetua ei tietää yhtään. Joo, menee vaan. Ja vasenta suora päästä. Oiva taittaa. Oiva. Ja oikeeta. Oikeeta ja loiva. Vittu mikä kivi on. Kyllä meneekö kivit. Oikeelle mennä. Ja sitten mennään tuonne puupinnalle asti suoraan. Aika lailla. Sieltä vasemmalle. Ja vasenta. Ei. Sitten. Sitten? Se sitten vaan on joo vasemmalle menneet tuolta. Oli kyllä vähän silleen, piti kahtoa itse. Ei tiennyt. Voi luulla se. Ja vasenta jatkuu. Suoraan päästä lähtee oikealle. Vasenta kääntyy tuosta loiva. Nypyn alta vasen, menee vasempaa. Turhaa hiljensi, kun tuossa oli tuo järkkäri, niin mä ajattelin, että onko täällä kutti paikka. No joo. Nyt on hetkinen vasempa joo, vasempa on mennyt. Sieltä tuli tiukka. Ei loiva. Ja oikeeta. On kyllä pahaa urraa tuossa. Joo. Suoraan mennään. Suoraan päästä voisi olla oikee kyllä. Lähteekö loivasti vaan? Joo, loivasti vaan tuonne oikee. Sitten on vasenta. Ja lähteekö heti sitten oikee? Joo, oikee. Ja vasenta. Vaihteette arpomista perkele. Joo. Pikkusen oikeelle. Ja vasenta. Sitten oikee. Ja suora. Ja vasemmalle karttaa. Vähän liukkenne. Vai ei paljon? Ei paljon. Sitten oikeelle. Ja kohta tulee 90 oikee. Taittaa tuolla nypylä ollut. Joo. Ennakkomerkit näkyy. Joo, tästä nyt jälkeen heti on. Sikyppi oi. Joltakin jäänyt pakoon putken takia. Niin oli. Nypyn jälkeen en tiedä, mennäänkö suoraan. Menneekö? Menneen varmaan. Joo, jatkuu suoraan tuolta vasemman. Oikomismerkkejä näkyy. No, on tehty ainakin tiukemmat. Joo, vasen. Kyllä jälkeen lähtee oikealle tuolta. Oikeeta vaan jatkuu. Oli paljon kyllä kiviä. Joo. Oikeeta ja sitten vasen. Ja oikeeta ja oikomismerkkiä. Ja vasen. Ja oikeeta. Ja vasen, vasen. Ja vasenta tuosta nypyltä. Oiko, missä merkit näkyy.
ja oikealle kartta ton. Sitten lähtee vasenta. Vasenta ja tuolta lähtee nöpyn alta oikealle päin. Joo, oikomismerkkejä on oikealle. Ja oikeeta tosta. Täällä on joku kahve. Moi. Ja vasen. Oikeeta. Oh, perkelekö nousee uralta pois? Vasen. Mihin se meni? Oikeelle, oikeelle. Täällä vasemmalle yleensä on, mutta ei ole tiukka. Tuolta mennään oikealle. Ja näkyy jo ennakkomerkit maali. Ja maa. Huhu. Vauhikas oli kyllä tuonne. Oli. Paljon tuossa, oli semmoisia pakkeja, että olisi mennyt ihan vaan. Niin oli joo, turhaa tuli löysältä aika paljon. Joo, semmoisia oli vähän pakkeja. Joo. Säkin hengästyit sä. Kyllä. Minähän tässä ajan. No joo, kyllä sinä sai mutkaa sanomaan. Joo, kyllä.